määrä saisseja tuossa lasissa, mutta minkäs teet? Päivän ekana työnä käyty vähän kaupan kautta hakemassa lasten synttäreille leivontatarvikkeita ja uimalasit uimakoulua varten. On hyvä, tuo uusi halpahalli avattiin Laihialla, olisiko pari kuukautta sitten, niin on viimeisen päälle kyllä. Ei tarvitse lähteä täältä mihinkään. Nyt sitten toimistolle ja esitteen tulostukseen ja kohti Vassuria. Muutama esite mukaan tästä. Avaimet kyytiin ja kohti kohdetta. Tuonne Vassurille ajaa noin 40 minuuttia, että se on ihan hyvä varata vähän. Mennään Vähänkyrön kautta Vöyrille ja sieltä sitten Vassuria kohti. On kiva kyllä ajella näin kesällä, kun on nätti keli. Z4 oli tossa pari vuotta sitten. Se on kyllä vähän kaduttanut, kun se myi. Se on näin kesällä aina kyllä todella kiva peli. Talvella tietysti takavetoauto, yli 300 heppaa takapyöriltä, niin et kyllä käyttöautona niin neliveto on aivan ehdoton. Se on tullut kyllä todettua, että se on ihan ykkönen. Mieluummin vähän korkeutta saa olla. Et sitten on eri nuo harrastepäristimet, niin voi olla vähän matalampia ja takavetoja. Ei missään nimessä etuveto. Mä oon itsekin kotoisin tuosta Vähästäkyröstä, nykyään Vaasaa, Itä-Vaasaa, jos tarkkoja ollaan. Mulla on juuret Itikses. Kirkonkylälle, mitä sieltä löytyy. Ajellaan ensin vähän tässä Kyröjokivartta. Mä voisin kuvata jossain kohtaa, jos saa otettua vähän tuota Kyröjokia. Se on kyllä hienon näköinen joki. Ei ole mikään luru kyseessä, vaan ihan kunnon joki. En nyt tiedä metreinä paljonko siinä on leveyttä, mutta on hieno kyllä. Siellä tuli aina lapsena käytä kalas ja vähän uimaskin. Oikein paljon ei viitti pemontaa sitä pohjaa. Se on aika liian justa tuo joen pohja, että sieltä nousee sitä apinan karvaa. Jota on sitten joka paikassa, kun sitä aikansa velloo siinä. No niin, pian tullaan Vähänkyrön kirkolle. Aika nopsaa se on ohikin sitten, että silmä kovana. Kirkkosaaren virkistysalue. Siellä tuli aina mopopoikana oltua viettämässä aikaa. Ja oon mä tehnyt toimistotöitäkin aika paljonkin eri paikoissa. Eikä siinä ole mitään vikaa, mutta jotenkin omalle luonteelle sopii tämä, että saa vähän fiksailla kalenteria itse ja sopia ne päivät niin kuin hyvältä tuntuu. Totta kai tällä kiinteistönvälitysalalla niin pitkälti mennään asiakkaidenkin aikataulujen mukaan, mutta siihen on kuitenkin mahdollista itsekin vaikuttaa. Aina puhutaan, että jossain hommassa ei ole kahta samanlaista päivää, mutta tässä kyllä pitää paikkaansa. Tässä ei kyllä ole samanlaista päivää putkeen, että aika paljon tulee ajeltua täällä pitkin maakuntaa. Siinä on tietysti näytöt, kaupanteot, arviot ja sitten menee ihan kirjallisia arvioita perunkirjoja varten.
osituksia varten, pankkiarvioita, ihan mitä nyt vaan, mutta niitä menee jonkin verran tässä kyllä. Silloin käydään kohteessa katselmointi ja sen jälkeen on toimistotyötä vielä siinä. Täällä on nyt rekkaliikennettä, mä taidan vähän oikaista tuosta. Ei muuten saisi ostaa näitä pikkulimsapulloja, kun näitä sitten pitää aina vetää mukana joka paikkaa, tulee litkittyä aika paljon hapokasta. Mutta paheensa kullakin. Ei tuu polteltua tupakkia eikä tuu oikein ryypättyäkään, niin muuta kuin hyvin harvakseltaan. Niin nyt mennään tähän Kirkonkylän sillalle. Tää on 1624 on tämä silta alun perin tehty. Kattokaa tähän, näkyykö Kyröjoki. Hieno joki niin kuin sanottu. Sieltä vähän näkyy taas. Tuolla näkyy asunto Oy Kyröjoen Helmi, se on mulla sieltä välityksessä. Kans hieno yksiö vuokrattu. Et jos sijoitukset on mielessä, niin siinä on yksi Vähänkyrön halutuimpia rivitaloja. Tai varmasti ehkä jopa halutuin. Sitten mennään Haarajoelle. Tästä on pari kaveria kanssa. Täällä on tullut aika paljon lapsena oltua. Tästä on ihan näppärä Ajavöyrin suuntaan. Sinne pääsis vähän noita Mullolan kautta esimerkiksi tuonne Vassurin suuntaan, niin Mullolan kautta pääsis oikoreittiä, mutta ei nyt jaksa lähteä ajamaan mitään hiekkateitä, niin mennään tästä. Se mitä mä itse pidän tärkeänä on nimenomaan se taloyhtiön kunto ja tilanne, eli jos sulla on vaikka vuokratontilla taloyhtiö, niin kyllä sun pitää huomioida se, jos siellä on sopimus menossa umpeen vaikka muutaman vuoden päästä, niin hyvin todennäköisesti se tulee nostamaan vastiketta. Ja se vaikuttaa vuokratuottoon ja kassavirtaan. Eli se pitää ottaa huomioon siinä ostohetkellä. Nyt pitää katsoa, ettei mene ohi. Se tienpää tulee tästä ihan yllättäen. Tästä näin mennään. Vesiposti on siinä, jos on jano, niin siitä voi mökkiläistä ottaa vettä mukaansa. Sähköauto niin ei viitti vetää pohjaa tänne, vaikka nyt vähän korkeutta. Kieli keskellä suuta, siinä on myös sellainen kivi, että tuohon kolahtaa mukavasti mennä vähän hissun kissun. Oli justiin tämä auto katsastuksessa ekaa kertaa ja katsurimies sanoi, että on hienossa kunnossa kaikki, että ei mitään ongelmaa. Eli ei ollut pohjaakaan kolhastu, niin ei viitti itsekään nyt kolauttaa sitten. Ai. Pian perillä. Siellä näkyy viimeinen tällä tiellä nyt. Tällä erää. Tuossa on yksi tyhjä tontti tämän jälkeen vielä, mutta sinne tiekin jää tähän myyntikohteeseen jo. Eikä sitä ole sinne suunniteltu tuonne peremmälle, niin saa olla kyllä ihan omassa rauhassa täällä. Mä näytän vähän rantaa täältä. Pikkusen kameralla, niin katso taas. Kyröjoki laskee johonkin tuonne. Eli tämähän on tää Vassuri. Siitä ihan mielenkiintoinen, että se on vähän sekoitus merivedestä ja Kyröjoen vedestä, kun se Kyröjoki laskee ihan tähän lähettyville. Niin. No niin, ja sitten takaisinpäin. Tää on oikein tällaista perinteistä suomalaista maalaismaisemaa täällä. Onhan se välillä kiva käydä vaikka Helsingissä, mutta sen verran on kyllä juntti itse, että ei siellä kyllä asua haluaisi. Täällä on vaan niin jotenkin väliä olla ja mukavaa elämää täällä maalla. Mutta se miten rahoitusta saa sijoitusasuntoihin, niin on tosiaan aika paljon hankaloitunut tässä vuosi vuodelta. Siinä on ollut kaikenlaisia epävarmuuksia maailmassa ja sen lisäksi on ollut osalla pankkiketjuja ollut vähän sotkuja selvitettävänä, niin varmasti on osaltaan vaikuttanut kaikkien pankkien toimintaan. Mutta jos me miettii muutaman vuotta taaksepäin, niin sai vielä yrityksellekin, asuntosijoitusyritykselle saattoi saada 20 vuotta laina-aikaa. No sen jälkeen se siirtyi 15. Sitä mentiin varmaan vuoden päivät, ehkä pitempikin.
pitempikin aika, mutta nyt ne on taas laskenut 3 vuodella, se on 12 vuotta. Totta kai on pankkikohtaisia eroja, varmaan yrityskohtaisiakin eroja, mutta suunta on ollut kuitenkin yleisestikin se, että on menty hankalampaan päin. Se mikä tässä on jännä tässä asuntosijoituksessa, niin se ei todella ole niin, että mitä isommaksi kasvaa, niin vaikka sä teet koko ajan tulosta, mitä isommaksi kasvaa, mitä enemmän sulla on näyttäjä, niin se ei mene niin, että sitä rahaa tulee sen jälkeen helpommin. Vaan se on nimenomaan päinvastoin, eli mitä isompi se salkku alkaa olla, niin kyllä ne pankitkin on entistä tarkempana, että kuinka sitä lainaa annetaan. Muutaman asuntoon saa ihan yksittäiseltä pankkihenkilöltä lainapäätöksen, sä voit saada sen jopa samana päivänä, viimeistään nyt muutaman päivän kuluessa, mutta sitten kun siellä alkaa olla vähän enemmän pääomaa ja liikkuvia osia siinä salkussa, niin kyllä se silloin menee sitten lainakomission pöydälle se asia. Eli pankkihenkilö valmistelee sen ja sen jälkeen se menee vielä istuntoon, jossa sitten katsotaan se läpi. Ja sieltä joka tulee sitten vihreätä valoa tai sitten ei tule. Pääosin onneksi hyvin kyllä saa rahoitusta hyvin kohteisiin, eli kyllä sillä pankissakin osataan katsoa se, mikä kohde on sellainen, jota kannattaa rahoittaa. Taloyhtiö on hyvässä kunnossa, siellä on tehty remontit ajallaan ja kassavirrat toimii, niin kyllä ne antaa rahaa. Toisaalta kun ne tulee ne tiukat kriteerit ja pankista, minkälaisia kohteita sun pitää löytää, niin silloinhan sä et voi tehdä oikein huonoja ostoksia. Eli jos sä löydät sellaisen kohteen, jossa on tehty yhtiöremontit tai se on niin uusi, että ne ei ole vielä hetken tulos, yleensä tarkastellaan sitä laina-aikaa, että kuinka paljon siinä on tulos sitten remonttia siinä aikana. Mutta sä löydät yhtiöltä hyvän kohteen. Sen lisäksi, jos se toimii vakuuksia vastaan ostettuna 12 vuoden laina-ajalla 6% kokonaiskorolla, se on aika hyvä ostos, hyvin todennäköisesti. Eli kun nämä kriteerit tulee jo pankista, niin se ajaa siihen, että sä et itsekään tee niin tyhmiä ostoksia. Vauhtisokeus voi tulla, kun innostutaan asiasta ja ruvetaan oikein isommalla kädellä ostamaan, niin siinä voi tulla vauhtisokeus, mutta silloin jos se pankki on siinä mukana asettamassa vähän raameja näille ostoksille, niin sulle ei tule tehtyä niin hutiloituja ostoksia sinne salkkuun edes alkuvaiheessa. Tässä varmaan ehtis vielä ottaa sumpit tuosta Tesses-kafeesta, niin ei vitti aivan liian aikaisin kuitenkaan kiirehtiä seuraavaan kohteeseen, niin taidan juoda sumpit tossa ja lukasta esitteen läpi vielä vähän muistivirkistykseksi. On kaislaantunut. Tää on aika matala tää Vassurinlahti, että se on aina sama juttu täällä, että vesi on matalalla ja se karkaa tuonne aika kauaskin, mutta sitten kun vesi nousee, niin tulee tähän lähemmäs. Niinhän siinä kävi, että aurinko hävisi ja sade tuli tilalle. Mutta ei se haittaa, autossahan tässä istutaan kuitenkin, niin kuivana pysytään, mutta mitä noihin asuntosijoituksiin tulee, niin tosiaan mä oon ostanut tänä vuonna nyt 2 nivaskaa, eli 2 kertaa 6 nippu, joista toinen on ensi kuulla kätelty. Niin ensimmäinen on ihan selvästi kassavirtanippu. Se on yli tonnin plussalla kassavirta siinä nipussa ja sen lisäksi tää toinen sitten, niin se on vain 200, mutta kun se on huomattavasti parempi yhtiö, niin se
taas tasapainottaa salkkua vähän toista kautta. Mutta koska nämä kustannukset koko ajan nousee ja rahoituskulut nousee, lainat lyhenee, niin se asettaa sille kassavirralle erittäin paljon haasteita, jotta pystyy kannattavasti kasvaa. Jotta ei ole sitä kassakriisitilannetta jatkuvasti, mikä on asuntosijoittajilla ja asuntosijoitusyhtiöillä hyvin normaali tilanne, että puskurit ei ihan keräänny sitä mukaan mitä pitäisi. Ja se lisää ostaminen vielä mennessään se puskuri häviää sitten aina siihen, että sä ostat lisää, sulla menee kumminkin siinä lainannostokulut ja mahdollista omarahoitusosuutta ja varainsiirtoverot. Ja sun pitää sijoittajana varmistaa, että se kassavirta pysyy. Eli se ei auta, jos sä ostat jostain mettiltä ison nipun asuntoja, jossa on nyt hyvä kassavirta. Siellä on samat vuokralaiset ollut 40 vuotta, ne pian muuttaa vanhaan kotiin ja sen jälkeen kun ne lähtee, niin siellä ei asu enää kukaan. Niin tällaisia tilanteita pitää tietysti pyrkiä välttämään, että se kassavirta katkeaa, jonka jälkeen sulla on enää pelkät kulut niistä asunnoista. Eli vaikka kassavirta-asuntoja ostetaan, niin silti pitää järjellisesti katsoa, missä ne on ja minkä tyyppisiä asuntoja. Ja tehdä sitten ratkaisut sen kokonaisuuden perusteella. Eli pääajatuksena tässä oli nyt se, että se nykykassavirta ei ole ainut mikä ratkaisee, vaan sun pitää tehdä analyysiä siitä, että tuleeko se kassavirta pysymään. Tästä Vanhan Vaasan ohi Haapaniemelle ja siitä Melaniemelle sitten ja siitä Kiilapalstalle. Tielle 717. Näyttö pidetty taas. Sitten vielä yksi arviokäynti. Oli 3 kävijää. Nyt on ihan kivasti ostajia kyllä paikalla, kunhan vaan kohde resonoi ja hinta on oikein, niin kyllä niitä ostajia tulee. Päiväpaketissa kilometrejäkin on tullut semmonen vähän reilu 200. Ei tullut ihan 300 niin kuin aamulla meinasin, mutta on niitä nyt kuitenkin tullut sillä tavalla, että sähköauto on ihan kiva, että nyt kotia ja pistoke seinään, niin aamulla taas mennään. Huomenna on taas jotain vetoja pitkin maakuntaa, ei ehkä ihan niin paljon kuin tänään, mutta